Millainen on etäkokouksen etiketti? Fyysisessä kokouksessa on todella helppoa esimerkiksi pyytää puheenvuoroja nostamalla kättä tai muuta. Mitenpä etäkokouksissa? Etäkokouksissa monesti, mikäli kaikki pääsevät sisään samoilla käyttöoikeuksilla, törmätään tiettyihin ongelmiin, koska jos kaikki esimerkiksi puhuvat mikrofoneihinsa päällekkäin, kukaan ei saa mistään selvää. Ja monesti etäkokouksissa onkin tärkeää sen takia pitää hyvin selvää siitä, kuka puhuu milloinkin ja kenellä on lupa puhua sillä hetkellä. No, ei välttämättä ihan lupa, mutta ainakin jonkinnäköinen kohtelias sääntö siitä, että kun toinen puhuu, kaikki 3, 4 tai 10 muuta eivät yritä puhua samaan aikaan. Tätä voidaan joskus rakennella jopa niin, että käytetään eräänlaista puheenjohtajaa, joka antaa puhelupia käyttäjille. Jopa niin, että tietty henkilö vaimentaa ihmisiä niin, etteivät he pysty puhumaan ääneen kokouksessa ennen kuin heille annetaan puheoikeus. Onneksi valtaosa ihmisistä on sen verran järkeviä, että tähän ei aina ole tarvetta ja monet kokoukset rullaavat eteenpäin varsin hyvin niin, että kaikki puhuvat, kun heillä sattuu olemaan asiaa. Itse asiassa suomalaisten kanssa on enemmän ongelma se, että ihmisiä ei saa puhumaan kuin se, että he puhuisivat liikaa. Joka tapauksessa, mikäli kokouksessa on paljon osanottajia ja kaikkien täytyisi olla ainakin mahdollisesti äänessä, silloin on hyvä ehkäpä käyttää sellaista logiikkaa, missä kokouksen chattia eli tekstikeskustelua käytetään eräänlaisena kaikille koko ajan avoimena keskusteluna ja sitten tietty puheenjohtaja esimerkiksi antaa sitten oikeuksia ihmisille avata sanallisen arkkunsa ihan ääneenkin. Tai jopa niin, että tämä puheenjohtaja poimii sieltä chatista juttuja ja sanoo ne ääneen sitten koko kokoukselle, kun halutaan jotain tiettyä sieltä nostaa esille. Mikäli kaikki pystyvät kuitenkin hienosäätämään itseään ja käyttäytymään järkevästi, kokous voi toimia kyllä siis niinkin, että kaikki puhuvat silloin kuin haluavat. Hyvänä käytännön sääntönä on kuitenkin se, että mikrofoni kannattaa olla itseltään vaimennettuna silloin, kun et halua puhua. On yleisesti vain yksi klikkaus laittaa oma mikrofonisi päälle, jolloin pystyt tällä tavalla välttämään sen, että jos alkaa hieman köhkittämään kesken kokouksen, kaikki eivät joudu kuuntelemaan köhinääsi. Tai jos osallistut etäkokoukseen ja joku tulee toimistoon juuri sillä hetkellä, eivät kaikki pääse kuulemaan, mitä tällä ylimääräisellä henkilöllä oli asiaa. Tai entäpä jos osallistut etäkokoukseen vaikkapa junasta tai julkiselta paikalta tai muualta. Olen itse esimerkiksi osallistunut etäkokoukseen niin tuulisesta ympäristöstä, että aina kun aktivoin mikrofonin, niin minulle sanottiin, että pistä se pois päältä, koska siitä kuului niin hirvittävä humina kaikille muille. Joka tapauksessa oma mikrofoni pois päältä ja nopeasti takaisin päälle sitten, kun haluat sanoa jotain, tuottaa yleensä parhaan etiketin. Etäkokouksissa voi yleisesti olla yksi esittäjä kerralla, eli yksi henkilö, joka jakaa työpöytää, esittää PowerPointia tai jotain vastaavaa. Ja tämmöisissä ollessa kyseessä on hyvä pyytää lupaa ennen kuin näytät omaa työpöytääsi tai jotain muuta, jos jonkun toisen sisältö on jo jaettu kokoukseen. Sillä jos minä näytän nyt työpöytääni jossakin kokouksessa ja minulla on jotain siinä näkyvillä, jos joku toinen henkilö päättää nyt, että hän voisi esittää PowerPointia tai jakaa oman työpöytänsä, minun työpöytäni häviää näkyvästä ja se saattaa aiheuttaa sitten ongelmia. Hyvä käytäntö onkin sanoa, mikäli jotain muuta on jo esitetty, että minä voisin nyt näyttää jotain, jolloin voin sitten korvata tämän jaetun sisällön sillä, mitä minä haluan jakaa, ilman että säikytän sitä, joka on jakamassa sisältöä juuri tällä hetkellä, tai ainakin annan hänen varoituksen, että hän pystyy sitten lopettamaan sen, mitä hän on tekemässä oman työpöytäjakonsa kanssa, ilman että varastan yhtäkkiä valokeilaa täältä. Mutta työpöytää siis voi kyllä jakaa ilman varoitustakin, esimerkiksi silloin, kun kenelläkään ei ole mitään jaossa esitykseen. Tällöin työpöydän jakaminen ei välttämättä olisi suuri etikettirikkomus sillä tavalla. Sitten muita tällaisia perusnäkökantoja, mitä voit huomioida kokouksen aikana, on tietysti yleiset käytöstavat. Missä tahansa webinaarissa on muistettava, että koska et välttämättä näe kaikkia osallistujia, kuten missä tahansa etäkokouksissakin. Osallistujilla saattaa olla paikalla muitakin kuin vain ne, joiden nimet näkyvät listassa. Yhden nimen takana, mikä näkyy osallistujalistassa, voi olla 10 ihmistä jossain neuvotteluhuoneessa esimerkiksi. Tämän takia, jos lähdet etäkokouksissa puhumaan vaikkapa arkaluonteisia asioita, no entäpäs jos se hauska vitsisi siitä tietystä työntekijästä kuuluukin sille tietylle työntekijälle. Tai entäpä jos tulee heitettyä hieman ronskimpaa läppää, ja jollakin on kotona osallistuminen meneillään ja lapset kuulevat sen siinä kanssa. Kannattaa siis pitää mielessä, että etäpalaverissa voi olla osallistujina muitakin kuin ne, mitkä näkyvät listassa tällä hetkellä. Ja tietysti käyttäytyä muutenkin kunnolla.
Etäpalaveria ei myöskään pidä pomotella ehkäpä liikaa, koska ihmisistä ei ole mukava osallistua palaveriin, missä he eivät pysty vuorovaikuttamaan. Tiettyä pomottelua tarvitaan, jos ihmiset eivät suostu olemaan hiljaa tai käyttäytymään kunnolla. Silloin esimerkiksi kokouksen puheenjohtaja voi vaimentaa kokouksen tarvittaessa. Mutta jos kokous on sellainen, että siellä on yksi direktööri ja hän päättää, milloin puhutaan, eikä anna kenellekään sananvaraa muuten kuin kun hänelle sopii, ei se ainakaan inspiroi ihmisiä nostamaan ääntään ja osallistumaan enemmän. Erilaisia rajoitteita, varsinkin kun sitä otetaan myöhemmin käyttöön, kannattaa aina miettiä sillä tavalla, että rajoitteet saattavat olla tukahduttavia. Jonka takia rajoitteita ei välttämättä kannata ottaa käyttöön varmuuden vuoksi, vaan pikemminkin sitten, kun ongelmia on noussut esiin. Eli heti kun ensimmäisiä etäkokouksia ruvetaan pitämään, ei välttämättä siinä vaiheessa tarvitse puheenjohtaja jakaa puheenvuoroja ja sitten vaimentaa kaikkien mikrofoneja väkisin ennen kuin antaa heille luvan puhua. Vaan tämmöisiä voidaan tuoda käyttöön sitten tarpeen mukaan. Tietysti omia parhaita käytäntöjä kannattaa myös miettiä ja kehitellä, kun etäpalavereissa ja kaikenlaisissa webinaareissa hengailee tarpeeksi pitkään, sitä alkaa löytämään kaiken näköisiä tekniikoita, mitkä niissä hyvin toimivat. Kokouksien turvallisuuteen vaikuttaa moni asia. Yksi oleellisin asia, mitä voi miettiä, on sisäänpääsyn hallinta. Nyt jos järjestät vaikkapa Teams-kokouksen, pystyykö siihen tulemaan kuka tahansa mukaan? Teamsissa oletuksena asetukset toimivat niin, että ulkopuoliset käyttäjät, jotka yrittävät liittyä kokoukseen, olivat he saaneet kutsun tai saaneet jostain hyperlinkin kokoukseen. He eivät pääse suoraan kokoukseen, vaan heidät pitää päästää erillisestä aulasta sisään kokoukseen. Skype-kokouksissa taas voit määrittää, miten sisäänpääsy toimii. Esimerkiksi menevätkö ulkopuoliset käyttäjät aulaan, menevätkö sisäisetkin käyttäjät aulaan, ennen kuin he näkevät kokouksen sisältöä. Tämän tyyppisiä asetuksia on hyvä miettiä, koska valtaosa web-kokouksista kuitenkin toimii aina niin, että sinulla on kokouksen linkki. Lähetä tämän linkin kaikille osallistujille ja he klikkaavat sitä linkkiä päästäkseen sisään kokoukseen. Kun olen lähettänyt linkin eräälle henkilölle, mikä estää tätä henkilöä välittämästä tätä linkkiä seuraavalle henkilölle, joka sitten välittää se eteenpäin seuraavalle ja seuraavalle ja seuraavalle? Tällä tavallahan jopa arkaluontoinen kokous saattaa saada ylimääräisiä osallistujia, varsinkin jos pääsykokoukseen on avoin kaikille. Tyypillisesti saman organisaation sisältä tulevat osallistujat eivät ole niin ongelma, mutta ulkopuoliset toisista organisaatioista tulevat ovat. Ja tämän takia näitä asetuksia voi olla hyvä hienosäätää. Erityisesti Skypessä pystyt kokousta aikataulutettaessa määrittämään hyvin tarkasti, kuka pääsee kokoukseen tulematta aulan kautta. Joissain toisissa sovelluksissa näitä asetuksia voi sitten olla hieman vähemmän. Voit löytää myös jonkin verran eri asetuksia, eri kokoussovellukset siitä, mitä kokouksessa voidaan tehdä ja ketkä voivat. Esimerkiksi Adobe Connect-kokouksissa tyypillisesti ainoastaan kokousten järjestäjät pystyvät tekemään juuri mitään siinä, missä kaikki muut ovat pelkkiä osallistujia ja voivat vain vastaanottaa heille annettua dataa. Skype- tai Teams-kokouksessa taas vastaavasti melkeinpä kuka tahansa, joka osallistuu kokoukseen, saa oikeudet tehdä kaiken näköistä oletusarvoisesti. Tosin ulkopuolinen käyttäjä näissä yleisesti tulee pelkkänä osallistujina, tarkoittain, että samasta organisaatiosta tulevat käyttäjät kokouksessasi pystyvät esimerkiksi jakamaan kaikki työpöytäänsä halutessaan. Mutta ulkopuolinen käyttäjä taas ei voisi jakaa omaa työpöytäänsä kokoukseen. Tämä oikeus voidaan heille toki erikseen antaa sitten kokouksen aikana. Tämäkin voi olla tärkeää huomioitava, sillä tällä tavalla ylimääräiset osallistujat eivät sitten pääse sabotoimaan kokousta tai häiriköimään kokouksen etenemistä.